Uuden kontaktin ja yrityksen lisääminen Trust CRM:ään. Aluksi valitsemme suoritettavan toiminnon käyttäen pikavalikkoa. Ja tämän jälkeen syötämme tarvittavat tiedot uudelle kontaktille. Näitä tietoja ovat esimerkiksi etunimi, sukunimi ja tehtävänimike. Seuraavaksi voimme valita joko voimassa olevan yrityksen tai vaihtoehtoisesti luoda uuden yrityksen tietokantaan. Valinnan jälkeen syötämme tarvittavat tiedot uudesta yrityksestä. Voimme valita yrityksen tyypiksi asiakkaan lisäksi alihankkijan, kilpailijan tai vaikkapa kumppanin. Tämän lisäksi voimme tarvittaessa valita yritykselle myös toimialan. Kun tiedot on lisätty, voimme tallentaa uuden yrityksen. Tämän jälkeen voimme lisätä loppuun uuden kontaktin tiedot. Kontaktille on aina hyvä syöttää mahdollisimman tarkat yhteystiedot. Kun kaikki tiedot on syötetty, voimme tallentaa kontaktin. Tallennettu kontakti on helppo etsiä käyttämällä Kontaktit-välilehteä. Voimme etsiä kontaktia esimerkiksi käyttämällä etunimeä. Ja lopuksi voimme tarkastella kaikkia tallentamiamme tietoja.